Hello ja tervetuloa uuden videon pariin. Mä ajattelin, että mä otan nyt tämmösen oikeesti extempore, että mä kuvaan teille videon. Mä oon poikien kanssa kotona. Meillä on ollut me ollaan viikko oltu kotona, nyt on siis keskiviikko, joo. Ja me ollaan siis viime viikon maanantaina oltu viimeksi päiväkodissa. Ja sit me ollaan oltu tässä vähän silleen vuorotellen minä ja mun mies kotona. Ja mun äiti ja hänen mies oli täällä, kun Lennillä oli viikonloppuna synttärit. Ja ne saatiin pietettyä, oltiin se 2 päivää siinä välissä terveenä. Mutta siihen oli syynsä, siis meillä on enterorokko. Niin sehän on sitten syy, se kuume laskee ja sitten sen jälkeen tulee ne näpyt. Mutta Lennillä oli siis silleen, että sillä laski kuume toissapäivänä ja sillä heti eilen tuli jo niitä näppyjä. Ja nyt sitten katsotaan, että pääseekö hän huomenna päiväkotiin ja pääsenkö minä jo töihin. Ainakin siellä asuu varmaan tuo kissa. Mutta kukaan sen kissan kanssa siellä voisi asua. Sitten laitetaan tänne vielä rasvaa. Laitetaan. Rasvaa tänne. Äiti! Äiti! Mutta mamma mukkat. Mitä äiti? Siis mun oli pakko alkaa lämmittää itselle kauratyynäs. Mä tuli ihan sikaa kippeeksi mahaa. Siis mulla on vähän nyt ton kierkan kanssa siis ollut jotenkin, en mä tiedä, mä oon vähän kahden vaihdolla, että pitäisikö mennä näyttää vähän sitä vai mitä, kun mulla tuntuu, että mulla on nyt ollut niinku kuukauden päivät vähän väliä mahaa kippeä. Toki mulla on kyllä menkkakipuja, mutta ei mulla vielä pitäisi olla niitä. Ruokaa tässä nytten ja joo, mä eilen tein broiler-kiusausta, niin tätä siis nyt sitten kaikille. Äiti, hei! Ja siinä tulee sitten päiväunien jälkeen, kun on vähän aikaa keretty olla herreillä. Siellä se meidän Jeppana. Harjausta vailla. Joo, siellä se jedi. Mitähän sä suuhun laitat jotain ruokaa? Joo, kello on siis 2, pikkusen yli. Ja me herättiin nyt. Mä ite en nukkunut, mutta jonkun aikaa kyllä tuossa torkuin. Ja sitten katoin somea ja sain tehtyä, eilen tein Lennille Nordnet-hakemuksen siitä tilin avaamisesta ja sitten nyt tossa, just ennen kuin Liinus heräsi, niin kerkesi lähettää se hakemuksen Liinuksesta, koska tässä on aika monta vuotta selvitelty noita asioita ja mietitty, että no miten se oikeasti menee ja blää blää blää, mutta me nyt päädyttiin siihen, että me ei sijoiteta semmosiin rahastoihin ynnä muihin, mihin sen erityisluvan tarvitsee, koska se erityislupa maksaa paljon, se oli joku 2,5 tyyli about per päätös, niin se olisi niin 500 pojista se erityislupa.
niin me ei nyt sitä sitten, että me johonkin tyyli Suomi-indeksirahastoon ja tämmöisiä, jotka ei kuulu siihen erityisluvan alapuolelle, niihin sitten laitetaan säästöön pojille rahaa. Nyt pyykkien, tai mä pyykinpesukonetta peseen silleen, niin nyt se pyöri tyhjänä 90 niin ihan tyhjänä. Ja nyt mä sitten laitan sinne sitruunahapoon ja piti vissiin uudestaan 90. Ja sit mä puhistan ja näin, koska siis mua oikeasti kauhistuttaa sanottaa ääneen, mutta mä en ole kertaakaan puhistanut meidän pyykinpesukonetta. Siis vaatteet ei haise eikä mitään, ei siinä, mutta onhan se likaan, silleen pitää kyllä ne pinnatkin pyyhkiä ja näin, mutta joo, nyt mä mestään jatkamaan. Proteiinipannari, lättyjä, sopivasti kaikille vähän, niin jaksetaan. Tulin käymään Jedin kanssa metsässä, koska en jaksa lähteä tuonne maantielle käppäileen, niin ei muuta kuin kuulokkeet korvia kuunnella se Jare Tiihosen Missio vai mielenrauha-kirja loppuun. Tai en varmaan ihan kerkeä kuunnella loppuun, mutta jos johonkin loppusanoihin edes, niin puhelin vähäksi aikaa pois ja rentoutua vaan ja kuunnella äänikirjaa. Sitä jotenkin tuntuu nyt, että tarvii erittäin paljon. Mä lähden mun rakkaan apinalauman kanssa Anoppilaan, koska Artulla on semmonen syöminkin homma, niin mä en jaksa oikeesti enää olla yksin. Niin eka hei oli tarkoitus tulla tänne meille, mutta sitten Anoppili, kun se on nyt sinne, niin se tässä on hyvä sauma kokeilla, että onko Lennin jaksaminen semmonen, että voi mennä huomenna päiväkotiin, niin nyt sitten Anoppilaan. Mä tekin tällainen. Oho. Me tultiin kotiin ja kello on 7 minuutin yli ja laitoin, mulla on siis ilmapallo kädessä, niin ei saanut kuulemma ottaa pois sitä, niin pojille laitoin iltapalloa, Lenni otti ihan vaan jogurttia ja Liinukselle päärynöitä, katsotaan Liinus saattaa, että se haluaa jotain muutakin. Mutta ei oo kyllä hirveän kauaa, kun syötiin siellä Anop ja Appiukon tykönä, niin voi olla, että kun söi kuitenkin pojat molemmat hyvin, niin ettei ole nälkä sitten, mutta Liinus nukahti jo hetkeksi tohon, vaikka meiltä ei siis meekö joku alle 10 minuuttia niinkö mummolasta kotiin, niin Liinus aina nukahtaa, varsinkin tähän aikaan, niin se on ainakin väsynyt, niin pitää vielä sitten nukkua heti kun on tyyli syönyt. Ai nyt nukkuu. Noniin, sit mentiin. Sano Liinukselle hyvää yötä. Saa, voit sinne se päästä. Sanonpa Liinukselle hyvää yötä. Hyvä. Hyvää yötä, Lenni. Hei, sun peittoja tyhjä, äiti käy hakkeen. Hello! Siis nyt on mennyt niinkö pari päivää. Nyt on siis lauantai, huomenna on isänpäivä. Me tultiin käymään Kempeleessä Zeppelinissä, kun ollaan Kukkuun pop-up ja sitten mulla on Pentikille, tai meillä on Pentikille lahjakortti. Ja joo, hän haluaa vissiin hampurilaista. Joo, katsotaan. Ja sitten
ajattelin käydä tuossa kirpparillakin täällä Kempelessä semmonen kuin Vanilla kirpputori, niin se on tosi hyvä semmonen lastenvaatekirpputori. Tai siis on siellä aikuistenkin vaatteita, mutta siellä löytyy tosi hyviä lapsille. Mutta nyt mä ajattelin, että mä lopetan tämän videon, mutta tälleen muutama päivä myöhemmin. Mutta mä ajattelin sanoa sitä ADHD-jutusta sen verran, että tosiaan mulle soitettiin silloin, on tästä varmaan jo 3-4 viikkoa. Niin soitettiin tai mun piti siis itse soittaa sen kuukauden jälkeen sinne ja mä muistin sit soittaa joku pari viikkoa myöhemmin, eli 6 viikkoa siitä. Ja sitten mä soitin sen niinku torstaipäivänä, niin maanantaina heti jo soitti sitten mun terveyskeskuksesta se mies ja oli sit silleen, että haluanko mä siihen face to face jonoon vai sitten semmoisen digipolkujonoon. Että se digipolku on kuulemma paljon lyhyempi, että siihen on niinku resurssit tavallaan niinku puukattu tai silleen edempi laitettu sinne resursseja. Niin mä sit sanoin, että no mä menen siihen sitten mieluummin, koska oikeasti kyllä tää hankaloittaa mun arkea niin paljon, koska mä en tiedä mikä mulla on ja mä oon niinku 95% varma, että mulla on ADHD, mutta enhän mä voi tietenkään kutsua itseään ADHD-ihmiseksi, koska mulle se olisi ihan kutsuma nimi sitten, jos joskus saan sen diagnoosin, mutta joo. Niin nyt sit mä oon siinä jonossa ja ootellaan, eli mä oon nyt ollut joku 3-4 viikkoa siinä jonossa, niin toivotaan, että vaikka ensi vuoden puolella pääsis sitten viimeistään vaikka alkupuolella ennen kevättä eteenpäin, mutta jos ei, niin sit vaan ootellaan ja eiköhän tää arki tästä kuitenkin rullaa koko ajan eteenpäin. Mutta nyt Zeppeliniin shoppaileen ja katsomaan löytyykö mitään. Ja paina peukkaa, jos tykkäsit videosta. Ja me nähdään taas videossa. Moikka!